Nyt olisi sitten tällainen maistelussa kuin B-Bat Energyrink. Lähdetään tällaista maistelemaan ja näin. Ensin avataan tää tölkki. Noin. Ensimmäiset kyllä täytyy sanoa, että ei mie kyllä energiaa juomasta tämä. Tässä maistuu aika lailla hunajaa. Mun mielestä hunaja ei niin kuin sovi tällaiseen niin kuin energiaa juomaan. Ja kyllä tätä nyt tää yhden tölkin juo, mutta ei tää nyt mitään herkkua oo. En ole mikään sellainen mehiläinen, mikä tykkäisin hunajasta. No joku voi tykätä. On todella sellainen erikoinen energiajuoma. 2/5. Sillä ei niin kuin kyllä tätä nyt juo, mutta ei tätä toista kertaa osta. Eikä ole mitään herkkua. Eikä tule herkkusuuta tällä. Ja näin.